Se on tervetuloa kaikille teille katsojille. Minä olen Jeffre ja tervetuloa meikäläisen Nameless Craftin pelailun baariin. Perjele, viekö mikä luuranko? Pahoittelen tosiaan heti, että en näin ensi alkuun keksi sanottavaa näin tällä kun... No joo, en ehkä itseäni ensikertalaiseksi voi näin tämän pelin pohjalta. Wow, what the fuck? Okay, really? This is just bad. Go away. Go away, go the fuck away. Out. Joo. Okei. Okay. Aika tasaisia seiniä täällä, niin joo. Pitää mun jotenkin saada itselleni ensimmäinen asunto tänne. Getting wood. No niin, hieno. Otetaan ensin puuta täältä ja pitäis lukea ne selvyn säännökki vielä. Kyllä minä sinne uuden taimen lyön tästä. Puu lähti. Ja siitä syystä, että mies sitä tarvitsee kuitenkin. Pitää keksiä jonnekin kauas tuonne. Keksiä lähellä itselleni tuolta jostain asumusta joku vastaava, niin saan sen tonne näkyville. Mutta joo, te varmaan suuri osa minun katsojistakin ihmettelee, mitä helvettiä Jeffren kanavalla on Minecraft Let's Play. What the fuck? No, se ihan selvinty pieni tarina. Niin joo, sekä crafteita vähän noita puuta tuosta lisää, niin saas niin jo. Noin, saatiin sprucea valmiiksi, niin voin alkaa kohta kertomaan sitä tarinaa tosiaan. Rakennetaan sinnekin kauemmas tästä niin joku pikkutalo. Katsotaan, minne tänne sopisi hyvät pikkutalo. Voisi olla jossain mäen päällä, kun se kuitenkin olisi näitä monstereita näkyvillä. Se olisi lähellä beissiä, se olisi. Mikähän sopiva paikka? Pitäisikö katsoa tuolta autiomaan suunnalta? Siellä ei kuitenkaan muita oo kuin noita. Yleensä nuo kaikki creeperit kyllä asustelee siellä öisin, mutta tänne vielä kuitenkaan jää tänne alueelle. Tälle vehreälle alueelle. Tutustutaan vähän muutenkin tähän maailmaamme, eli kun minä en ole Nameless Craftissa ennen tätä kuvaa, ensimmäistä kuvauskertaa
seisostanut, niin miksipä ei käydä kattele vähän ympärille ja... Silleen se. Mutta jo tosiaan, nyt ensimmäisenä mä sanon sen, että... Tai kuten JLPkin, niin... mun kanava ei tuu koskaan kuitenkaan täysin Minecraftille omistautumaan, eli siellä tulee olemaan sellaista... Noin. Söin rotten flessiä. Maha tuli sitä kipeäksi. Voi voi. Pitää jotenkin päästä sinne autiomaan. Moro lammas. Haista vittu lammas. Otetaan vähän puuta valmiiksi, että saan rakentaa ne. Pitää käydä tsekkaamassa, että oliko mitään sääntöjä näistä puun hakkaamisista ja sen sellaisesta. Oak saplingi pitää jostain saada. Antaa olla spruce sapling. Tai oakwood voisi ehkä. Tammea ja... Täällä on näköjään, tuolla on näköjään jonkun rakennus. Voisi... No sitä itekin voisi tänne... Käydäköhän muuta rakennus, se on käydään katsomassa. Okei, täällä on joku linnoitus, joka on aika vitun iso, joten... Let's go! Kenenkäs rakennelma? Where is a saatanan nimitäkin, niin minä sen näkisin, että kenen talo. Missä täällä on jonkun talo? What is this building? Tell me. Laittakaa joku kommentti, joka on nameless character, kenen talo tuo on. Nimittäin täällä on aika isoja tämmösiä linnakkeitakin. Ai ihan siistiä, ihan siistiä. That is awesome. Missä kenen talo tämä on? Muutenko mä en... Nyt ei niinkö meikäläisen aivoteraksot. Aivo ei raksuta. Villakereita siellä. Mitä vittua, mikä jää tänne linnan pihalle. Vähän kauemmas voisin alkaa rakentaa ensimmäistä omaa puutaloani.
Ensin aloitetaan workbenchin teolla, eli mennään sillä normaalilla. Einstein, drawing line. Noin. Bench sitten. Tikkusarja. Swine drawing line. Fuck. Noin sitten crafting table ensin tähän taustalle. Noin 3 saineeksi saatiin valmiiksi. Noin, otetaan ensin sillä, että me laitetaan tänne saini, eli tähän... no, voisi ehkä ensin rajata alueen, mihin kohtaan mä sen talon rakennan, eli... tämmönen perustalo. Perustalo näin aluksi, ei mitään... Nothing too fancy, I say. Viis, 4, 5, 6. Noin. Sitten mennään tähän. Rakennetaan tuohon semmonen yhden aukon sopiva aukko. No niin, mennään tästä näin ja aletaan tästä rakentaa meille ensimmäistä taloa. Noin. Otetaan tuohon nyt aluksi tuo... No vois ehkä sen oven ehkä rakentaa nytten samalla, niin se vois olla fiksua. Noin. Hello, zombie. Fuck. Noin. Give up. Nyt pitäis muistella, miten se ovi tehtiin. Ai niin, se tehtiin tällä lailla. Kuusi palikkaa vierekkäin. Noin. Yksi tommonen ovi on valmis. Jos joku tuolla on, joku semmonen vihreä vieras on minua tuolla tervehtimässä, niin ei vittu. Fuck you, zombie. Fuck you, zombie. Toivottavasti et osaa avata ikkunoita.
Get the fuck out of my house, motherfucker! Get the fuck out of my house! Bro, really? No. Haista. Haista sinä, kukkane. Sinä et tule tänne. Noniin, käytetään mutaakin tuon pintaan, koska mä en nyt jaksa alkaa turhiaa säheltämään ton talon kanssa. Mä joo, antaa olla tuon auki. Mutta joo. Eiköhän tää ensimmäinen video oli vähän tälleen lyhyempi. Mun piti joku pienempää kosoja rakentaa ja silleen. Mutta joo. Pykkä ensi kerralla tutustua maailmaa vähän paremmin ja jonkun friendin kanssa on moro, mikä oli Jeffrey.